Jere PVP VS Elkka Roast Battle. Yeah. Taas räppi, totta kai. Elkka, olit ennen parempi. Nykä teet pelkkii ilmoitusvideot, mut et saa kommentteja sun videoon. Missä sun haasteet? Etkö enää tee, ku pitään ei mahtu, no just on raasteet. Oot 15, mut sun ulkonäkö on kuin jollain jonnel. Musiikki on niin kovalla, et joudun käymään lääkärillä. Osaatko sun videot leka vai muisteletko kuolota kaikki keikkaa? Älä ala meikkaa ja perustaa samaan aikaan keikkaa. Näytät Harry Potterit, joka on saanut suun täyteen batterii. Olisko nyt sun vuoro? Edes sun rostin ei osallistu sun kuoro. Jere PVP, sul on enemmän tilaajia kuin mul, mut sul on silti paskoi videoit. Sul lähtee nopeemmin tilaajia enemmän kuin mul vihaajia. Sun videot on ihan jees, mut sun videois ei oo mikä kiinnostavi jees. Älä jaksa esittää hyvää tubettajaa, kun susta ei tuu mitään YouTuben pelastajaa. En haluais olla sunkaan kaverit, kun tulee aina jotain haavereit. Tilaa Elkan kanava ja mun kanava. Tykätkää videosta. Tää oli meidän yhteinen räppi. Ja jopa Elkan eka kerta kun se räppää. Ei tässä muuta. Morjens.